Jätskari Kyttä tässä, moi moi moi, pau pau pau. Yleensä mä teen kauheasti valmisteluja, mutta nyt mun pitää puhua niinku sydämestäni, mitä mieltä mä oon tästä leffasta. Ja yksi asia, may contain spoilers. Yritän vältellä megaspoilersseja, mutta joitakin asioita haluan käydä läpi. Vitsi, mä näytän kyllä hyvältä. Kiitos Emma, täältä ihanasta meikistä. Jos ette ole vielä katsoneet sitä mun aikaisempaa videoa, missä mä puhun ja katsonen ensimmäistä kertaa tämän After-leffan trailerin, niin kattokaa. Niin Afterhän perustuu tällaiseen nuorisokirjasarjaan, joka on ollut hirveä sensaatio Amerikassa. Tää Saagan ensimmäinen, oletan, että tästä tulee lisää. Mä luulen, että tää on melkoinen hitti, niin tästä varmaan tulee lisää osia. Previs on todella helppo ja aika nähtykin jopa. Nuori nainen lähtee yliopistoon ja äiti varoittaa pahoista pojista, viinasta ja käskee keskittyä vaan opiskeluun. You're making a big mistake. It's gonna break your heart. No, mitenkä sitten käykään, on tällainen paha poika, josta kaikki puhuu, että hän on se Harden Scott, älkää hengatko, että hän on niinku, he's trouble. No kuinkas ollakaan. Nuori nainen, Tessa, rakastuu sitten ihan silmittömästi totta kai tähän Hardeniin. Kestää kyllä vähän aikaa, että Hardenin pitää hän lämmitellä. Lämmittelee kyllä oikein huolella. Nyt mennään itse arvosteluun. Mä olin todella yllättynyt, kuinka paljon mä tykkäsin tästä leffasta. Varsinkin, koska nää kertoo teineistä ja tämmöisistä parikymppisistä, niin mä en olisi ikinä uskonut, että mä samaistuisin näihin ihmisiin näin paljon ja tykkäisin heistä niin paljon. Kun leffa alkoi, niin mä olin aika lailla sillain ihan nähty, aika karikatyyrejä nämä ihmiset. Mutta kun elokuva eteni, niin heidän karaktäärejään, onpa hieno sana, their characters, niin niitä rakennettiin aika uskottavasti. Ja mä tykästyin heihin tosi paljon. Mä tykästyin myös siihen, että Harden, Scottin ja Tessan suhteeseen panostettiin tosi paljon. He ei olekaan niin yksinkertaisia. Tilaa annettiin kasvulle. Taustatietoja annettiin aika paljon. Minkälaisia noin ihmisinä. Ja tää ei ole spoileri, mutta sitten tapahtuu käänne, joka on yllättävä. Ja niille, jotka on lukenut kirjaa, varmaan tietää sen, mutta meidän seurueessa mun hyvät ystävät arveli ihan mielisairaita asioita. Ne on noitia! Ne on ihmissusia! Jotain on pielessä, mikä oli mun mielestä tosi hauskaa. Käänne oli tosi hyvä. Todella mielenkiintoinen. Sydän vähän särky. Pari kritiikkiä. Tämän käänteen jälkeen, miten tätä käsitellään, se oli aika hätäinen se loppu. Mä olin siihen vähän pettynyt. Se oli sen verran järkyttävä, ainakin mulle se käänne, että mun mielestä just pitää antaa aikaa. Se olisi tarvinnut ehkä 10 minsaa lisää jonkinlaista niin kuin lisäinfoa ennen kuin me tultiin tähän loppuratkaisuun. Toinen asia, mikä mua ärsytti, oli tää Tessan äiti, josta annettiin kans liian vähän tietoa. Hänen reaktionsa asioihin oli aivan liian dramaattisia. Ja sekin oltais voitu korjata parilla muutamalla lisärepliikillä, jotta me oltais voitu tajuta hänen motiivejaan. Niin mua vähän ärsytti se äiti, vaikka rakastan Selma Blairia, joka esittää äitiä. Hän on ihan fucking amazing. Mutta tiedättekö te mitä? Mä tykkäsin tästä leffasta! Mä en ikinä olisi uskonut, että mä tykästyisin tähän. Tässä kirjassa on aika paljon sitä seksiä. Tää elokuva on enemmän romanttinen elokuva. Niin tää on tosi romanttinen. Ja mun on pakko sanoa, että hän siis on aivan liian nuori mulle. Aivan liian nuori. Mutta I think I love Harden Scott. Vitsi, kun olis 20. Siis mähän oon 20. Mut mikä on mun mielestä tärkeetä, että tätä verrataan tosi paljon 56 Greyhin. Mun friendit sanoi, että se oli tämmönen Twilight-fiilis. Tää oli mulle niinku melkein yhtä hyvä kuin eka Twilight. Mä rakastin eka Twilightia. Tätä elokuvaa ei missään tapauksessa saisi verrata 56 Greyhin, koska suoraan sanon 56 Grey was a piece of shit. Että siinä kun puhutaan, se oli niin naivi ja tämmönen hölmö, niin nämä on kuitenkin tosi nuoria nämä ihmiset, niin se naivius ja semmonen rakkaus ja palo sopii heihin ja se on uskottavaa. Enskari Kyttä antaa After-elokuvalle. Tää on nyt yllättävää. 4 miinus. Siinä. Enskari Kyttä kuittaa. Nähdään taas. Moi moi!